Welcome to Jyväskylä, a small Finnish city 3 hours north of Helsinki. Just about every hill and handrail in this place has been skied at some point, and more often than not by this guy, Juho Kilki from the Real Ski-Fi crew. It's not the snow or the mountains that make Jyväskylä special. Honestly, this place shouldn't be a skiing destination, but it sort of is. We have a surprisingly strong history here in street skiing and snowboarding. One can find quite a few legendary spots in the city. Melkein 20 vuotta sitten Simon Dumont, sillä tökkäsi tää reili sille, että se lensi tohon portaisiin. Sattuko? No varmasti sattuu. Pystykö jatkaa? Pysty jatkamaan. Tätä reiliä on käynyt vuonna 2005 MacDogin Snowka-porukka kuvaamassa. Yeah. Ja tää on ensimmäinen katureili, mitä mä oon ikinä vetänyt. Tanner Hall 2006. Tän on ensimmäisenä vetänyt Tuukka Tervaho vuonna 2003. Yeah. Ja myöhemmin täällä on käynyt muun muassa Werneri. Ai sun kaveri. Joo, mun kaveri. Ja sitten esim. Alex Hall on käynyt täällä kanssa. Reili! Missä? Tässä! Onks tää spotti ollut jo teillä käytössä? On monta kertaa. Mutta ei, nyt on eka kertaa sun kanssa. Joo, tää niinku vähän näyttää pelottavalta. Näyttääkö? Mutta mä katun vielä. But in the end, it's not about the spots either. I mean, ultimately, I think it's the slight communal approval or even appreciation of street skiing that we have here. I mean, in some places around the world, street skiing is basically a crime. But here, it can be an actual family activity. And I believe that is what makes this place truly special. Tää on ihan superkivaa. Kato tämmönen hyppy. Mä kaaduin. Muistatko mitä me sanotaan silloin? No. Että ei haittaa, minä olen sinnikäs, minä yritän uudelleen. Joo. Nyt mun vuoro. Joo. Tuo oli ihan hullu hyppy. Toi oli ihan uskomaton. Mennäänkö uudestaan? Ja mennään. Saanko tehdä kannustavan lumiukon? Ei ole vaan porkkanoita, mutta Ketä se kannustaa? kaikkia. Okei, kokeillaan sille, että sä kuvaat, kun mä hyppään. Mhm. Ootko valmis? Rekki päällä. On toi vähän jännittävää, kun täällä on tää rako. Tulossa. Tää on oikeesti tyyliin Jyväskylän suosituin reili. Talvella, kun tähän tulee, Joo. niin täällä on melkein aina kato hyppyri valmiina. Näetkö? Joo. Hyvä. Mua vähän jännittää. Mikä jännittää? Temppu. Saa tulla. Sattuko? Hyvä, isi. Miltä näytti? Hyvältä. Laske isiä kohti ja jarruta. Kiitos. Kato kuinka kauas näkyy kuusi metsiin. Onhan tää vähän vaikeeta. La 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 la.
Hyvä. Minua jännittää, että mä kaadun. Jännittääkö? Haluatko laskea käsikädessä vai ihan ilman? Ihan ilman. Okei, sä saat laskea tästä. Isi on lähellä. Wow! Wow. Sä oot isossa tornissa. Ja minkä tempun mä teen? No väkkärin ei Suomi-voltin. Väkkäri eli Suomi-volti. Okei, eli saako mennä? Ja. Asuuks sun sukset tuon graffiti? No asuu sukset ihan graffitiin. Having kids around the spots kind of turns the whole experience upside down. I mean, they don't really care about your cool trick. Instead, they have their own ideas and needs. They truly bring their own special flavor to each and every session. Tää vois olla meidän viimeinen lasku. Jarrua, jarrua, jarrua! Nyt lämpiää. Nyt on kuuma. Nyt on kuuma. Mitä järkeä kaiteen kuvaamisessa on? Sinä haiset bensalta. Mä oon valmis. Okei, mä pistän vissi käyntiin. Wow! Se oli kiva. Niin. Kato, tuolla tulee noi viirutkin! No ihan kuin kissalla ajaisi. Ketä jännittää käsi ylös? Kuka haluaa nähdä, kun äiti hyppää käsi ylös? Valmiin. Hei. Hyvä Valtti! Tempun kuvaus on vain pieni osa tätä päivää. You know, I often joke about how I'm probably the least traveling pro skier in the whole world. But I have to say, I love it. I love this city. I love this community. Ui vitsi, toi näyttää korkealta. Wow, kato! After watching Juho and his family, I'm gonna think about snow days in my town a little differently.